Tervetuloa Helsingin yliopiston upouuden tiedekulman live-keskusteluohjelman pariin. Tästä lähtien kerran viikossa on tarjolla älykkäitä ajatuksia, näin ainakin luvataan, ja tutkittuja näkökulmia täältä Helsingin yliopiston etäolohuoneesta, etätyöhuoneesta, eli tiedekulman stagelta. Aloitamme tällaisella helpolla ja tiiviisti rajatulla aiheella. Selvitämme tai kysymme, miten maailma makaa nyt koronakriisissä ja sen jälkeen. Minä olen Ville Blofeld, tervetuloa mukaan. Tänään on tosiaan tarkoitus pohtia tätä kummallista kriisiaikaamme. Tämä globaali pandemia iski maailmaan, joka ei valmiiksi sinnitteli usean yhtäaikaisen kriisin tai viheliäisen ongelman kanssa. Tätä vyyhtiä täällä tiedekulmassa on tänään purkamassa kolme panelistia, kansainvälisen oikeuden professori Martti Koskenniemi, Nordean pääekonomisti Tuuli Koivu ja ympäristöpolitiikan professori Janne Hukkinen. Tervetuloa kaikille. Tähän alkusysäykseksi, tämmöiseksi ehkä vähän pessimistiseksi alkusysäykseksi, tai katsotaan, osoittautuuko tämä pessimistiseksi sellaiseksi. Luen teille sitaatin. Tämän tiedekulman nimissä on ruvettu julkaisemaan Gaudeamus tällaista pokkarisarjaa, kirjassa Kuka maailmaa hallitsee? Jyväskylän yliopiston työelämäprofessorina nykyisin vaikuttava Seija Ilmakunnas toteaa tässä kirjassa näin. Finanssikriisien kokemusten valossa ei ole syytä liialliseen optimismiin kriisien pitkäaikaisesta tervehdyttävästä vaikutuksesta. Kansainvälinen yhteistyö ei kriisien jälkeen lisäänny automaattisesti tai se voi jäädä lyhytaikaiseksi euforiaksi. Mites keskustelijat? Tuuli vaikka ensin. Jaatko tämän pessimistisen näkemyksen? No valitettavasti mä käännyn kyllä Seijan kannalle tässä, että jos talouden silmin tätä asiaa tarkkailee, niin finanssikriisi oli ehkä jonkun näköinen käänne siihen, että protektionismi lisääntyi, maat käpertyi sisäänpäin. Ja nyt mä odotan kyllä, että tästä pandemian aiheuttamasta hyökyaallosta seuraa toinen protektionismin aalto. Sitä on helppo ruveta sit syyllistä aina kaivamaan sit maan rajojen ulkopuolella, kun taloudessa menee huonosti, ihmisille elintaso laskee. Silloin äänestäjille pitää keksiä joku syypää ja se on aika helppo osoittaa sinne rajojen ulkopuolelle. Martti, jatko ajatuksia. No tuossa sitaatissahan sanotaan, että ei ole syytä liialliseen optimismiin. Sehän ei ole pessimismiä. Muistuttaa siitä, että ei ole syytä optimismiin. No ei varmaankaan ole syytä optimismiin. Mä kuitenkin sanoisin yhden asian, joka ehkä on jonkinlainen optimistinen näkökohta, ja se on se, että monessa valtiossa asiantuntijapohjalta poliitikot ovat tehneet päätöksiä, joiden tarkoituksena on seurata, on suojata niitä kaikkein haavoittuvimpia ihmisiä niissä yhteiskunnissa. Se on aika fantastista, että se on tapahtunut niin yhdenmukaisesti, ja ehkä siitä jotain seuraa hyvää tulevaisuudelle. Janne, oliko sun mielestä odotettavissa, että näin ei olisi tapahtunut? Siis tämä, että ei olisi... Niin, onko sun mielestä yllättävää, että on tehty vastuullisia päätöksiä ympäri maailmaa? Ei, kun mä ajattelin jotenkin, että nämä liittyy toisiinsa, että kriisi ei välttämättä, mulla ei ole semmoista niin kuin kausaalisuudetta mielessäni, että kriiseistä seuraisi välttämättä yhteistyötä tai ei-yhteistyötä. Mä oon ymmärtänyt, en ole mikään kansainvälisen politiikan asiantuntija, mutta ymmärtänyt silleen, että siinä on paljon muita eri voimia, jotka vaikuttaa siihen, että tuleeko yhteistyötä vai eikö tule yhteistyötä. Mä jotenkin tämä Martti ja pesaisin, että kertaus on opintojen äiti, että tämä oli hyvä ensimmäinen harjoitus ja näitä tulee lisää. Ja tämäkö on olevina optimistinen näkökulma? Kyllä. Mä ihan vakavissaan. Tätä voidaan vielä jatkaa tässä keskustelun aikaa. Mä oon ihan vakavissaan, että tämä ei ole pessimismiä. Erinomaista. Se on vaan realismia. On tarkoitus jakaa tämä tunti. Meillä on yhdessä nyt aikaa 55 minuuttia. Se on tarkoitus jakaa kolmeen keskusteluun, joista ensimmäinen olisi tarkoitus nyt olla jonkunlainen jaettu tilannekuva siitä, missä me nyt ollaan. Martti Koskenniemi, miten kuvaisit, minkälaiseen maailmaankin, maailmanpolitiikan, vaikkapa valtasuhteiden tai ylipäätään niin kuin stabiliteetin näkökulmasta, niin tämä pandemia iski. No kyllähän se tietysti iski maailmaa, joka oli aika lailla hakemassa omaa identiteettiä, että nämä politiikan ja oikeuden ja instituutioiden suuret manneraatat ovat olleet liikkeessä nyt pitkähkön aikaa. Ja
Ja tietysti tämä Yhdysvaltain erikoinen rooli, niin sehän on jättänyt niin kuin muun lännen sitä katsomaan vähän niin kuin hölmistyneenä toinen toisiansa, mitä tässä tehdään. Ja tietysti on aivan keskeistä se, että tässä nämä kaikkein massiivisimmat seuraukset niin tulevat etelän valtioille. Ja siellä varmasti tulee tapahtumaan muutoksia, jotka ovat voimakkuudeltaan ja merkitykseltään historiallisesti paljon suurempia kuin se, mihin me täällä Euroopassa tai lännessä pystymme. Mutta siis sanoisinko, että asiat ovat aivan tavattoman sekaisin kansainvälisen oikeuden professorin näkökulmasta. Sanottakoon vielä, että eihän se, että ne asiat eivät olleet sekaisin, niin se ei ollut erityisen hyvä tilanne. Ai mitä tarkoitat? Tarkoitan sitä, että maailma oli tavattoman epätasa-arvoinen, tavattoman epäoikeudenmukainen, pahoja asioita sattui joka paikassa. Nyt tulee jotain uutta, saa nähdä. Tuuli, sä olet Nordean pääekonomisti. Aikaisempien tehtävien valossa erityisesti tunnet Suomen lisäksi myös syvällisesti Kiinaa. Mä mietin, että kun tässähän tavallaan tämä pandemian, Kiina on ollut erityisroolissa tämän pandemian suhteen, koska tavallaan nykyisen ymmärryksemme valossa pandemia lähti sieltä liikkeelle, ja tämä on antanut mahdollisuuden vaikkapa Yhdysvalloissa, ehkä vähän muuallakin lännessä, niin kuin osoittaa sormella Kiinaan, niin sitten Kiinalle tämä on taas ollut koko niin kuin tilanteen hoitaminen ollut ikään kuin, niin kuin oman kansainvälisen maineenhallinnan projekti myös. Onko sun mielestä niin kuin vaarallinen yhtälö se, että tämmöinen niin kuin pandemia saa tällaiset lataukset Kiinan kaltaisen valtion niin kuin omassa toiminnassa? No, mä sanoisin näin, että Kiinalla oli tässä oma etsikkoaikansa rakentaa uuden tyyppistä diplomatiaa kohti, vaikka nyt sitten länsimaita. Mutta Kiina on tässä jonkun verran nyt kyllä hukannut tämän etsikkoaikansa. Että Kiina, en tiedä, onko paljastanut todelliset kasvonsa meille, osalle ehkä. Mä oon itse seurannut tosiaan kauan Kiinaa ja viimeiset 10 vuotta on mulle niin kuin taloustutkijana ollut jonkunnäköinen pettymys. Mä olin kuvitellut, että Kiina luottaisi markkinatalouden mekanismeihin ja kulkisi ei poliittisten uudistusten, mutta talousuudistusten polkua. Ja viimeiset 10 vuotta on käynyt aika selväksi, että näin ei ole. Kiina keskittää talousvaltaa Pekingiin. Ja tämä pandemia on mun mielestä vaan kaikin tavoin vahvistanut nyt tämä trendiä. Ja kaiken kunniaksi sitten, mä en ole Kiinan politiikan asiantuntija, mutta onhan kulunut kesä ollut Kiinan ulkosuhteiden kannalta ihan katastrofaalinen. On aseellinen yhteenotto Intian kanssa, täydellinen välirikko käytännössä Australian kanssa. USA-välit on aivan, niin kuin, varsinkin talousmielessä, tosi haasteelliset. Se ei ole mitenkään yllättävää, koska totta kai nämä valtiot taistelee johtoasemasta. Ehkä me ei vaan ymmärretty sitä isoa kuvaa, mutta sitten kaiken huippuna tietysti tämä Hongkong-asia, jossa Kiina varmaan käytti maailman sekaannusta osittain hyväksi, ajattelin, että no nythän tämä Hongkong on helppo ottaa tässä niin kuin kenenkään huomaamatta tiukemmin haltuun. Se ei tullut kenellekään varmasti yllätyksenä, mutta silti, että se tuli, niin kyllähän se on sellainen tietty naula-arkku. Ja nyt sitten odotellaan, että koska seuraavana on Taiwan. Näin politiikan tutkijat tämän Kiinan tilanteen näkee. Että ei tämä niin kuin ole yllättävä tämä linja, mutta kyllä meidän pitää nyt niin kuin avata silmämme mun mielestä länsimaissa. Että mä edustan tietysti talousasiaa, mä tiedän, että liike-elämän suhteet Kiinan suuntaan on tosi tärkeitä ja kiinteitä, mutta kyllä tämä keskustelu meillä on käymättä, että mitä meidän pitäisi Kiinasta ajatella. En mä ajattele, että Kiina on joku, eihän Kiinan niin kuin historia kerro, että se olisi kauhean niin kuin lähtisi valtaamaan maailmaa. Se keskittyy siihen, että Kiina pysyy hyvässä kunnossa itse, mutta se on hyvin erilainen yhteiskunta me ollaan ja nyt meidän täytyy sitten miettiä, mitä se tarkoittaa. Jaksa Martti tämän näkemyksen, että meillä ei ole tavallaan on käymättä keskustelu siitä, että miten lännen tulisi suhtautua Kiinaan? Mä en usko semmoiseen kollektiiviseen keskusteluun, jonka loppupisteessä olisi sitten joku lännen yhtenäinen näkemys. Mä en myöskään pidä sitä hyvänä asiana, että sellainen olisi. Mutta se on ihan selvää, että Kiinasta näkyy nyt sellaisia puolia, jotka eivät ole pitkään aikaa näkyneet. Ja se on tervettä. Meidän tulee ottaa siitä vaarin ja katsotaan sitten eri puolilla, että mihin johtopäätöksiin mitä johtopäätöksiä tehdään. Janne, teillä on tämmöinen WISE, lausutaanko se WISE vai WISE? Ja miten vaan? WISE, konsortio, joka oman kuvauksen mukaan pyrkii parantamaan viheliäisiä ekososiaalisia murroksia koskevaa päätöksentekoa, eli siis ymmärtääkseni nyt siis tutkimaan nimenomaan tämmöistä niin kuin päällekkäisten viheliäisten kriisien
hoitamista ja siihen liittyvää päätöksentekoa. Tämähän on siis unelma syksy teille. On kiirettä ollut, joo. Ihan vaan kotona, mutta kiirettä kuitenkin. Miten sä näet nämä, niin kuin näiden tällä hetkellä päällä olevien globaalien kriisien keskinäisen yhteyden? Onko niin, että tämä pandemia iski tavallaan kaiken yli, vai onko se itse asiassa semmoinen niin kuin semmoinen takertuja, joka tuo nämä kaikki aikaisemmat kriisit yhteen? No ehkä tässä on vähän molempia, että osittain on ilmeisesti silleen, että jos katsoo jotain ympäristökriisejä, niin ne on jääneet vähän ehkä pandemian jalkoihin tässä keskustelussa. Siis nämä kyllä liittyy toisiin, tähän usein unohdetaan, että nämä liittyy vahvasti, että suurin osa meidän kriisistä nykyään liittyy tavalla tai toisella ympäristökriisejä, että kyllähän pandemiastakin alkaa olla hyvin vahvaa tutkimusta siitä, että se liittyy tämmöiseen luonnon monimuotoisuuden katoon. Eli että samalla kun me hävitetään luonnon ekosysteemeitä ja me lisätään niin kuin todennäköisesti sille, että suuret ihmismäärät joutuvat kontaktiin erilaisten eläinperäisten organismien kanssa, virusten kanssa. No toisaalta tuo, mutta sitten toisaalta mä satuin eilen silmiin ja se on yksi video, jossa kerrottiin, että se viime kevään ikään kuin globaali lockdowni, jossa yhtäkkiä lopetettiin esimerkiksi totaalisesti lentäminen ympäri maailman, niin se laski maapallon päästöjä vain 17%. Aivan. Niin, tästä on esitetty tämmöisiä, siis tähän tuo tämän kahtiajakoisuuden, että jos haluaa nähdä jotain positiivista tässä, niin tämmöisiä arvioita on esitetty, että tämän vuoden aikana, tämän koronavuoden aikana, niin maapallon päästöt tulee vähenemään suurin piirtein sitä mittaluokkaa, mitä niiden tulisi vähentyä vuosittain seuraavat useat vuosikymmenet, jos me haluaisimme tavoitella sellaista hyvää 1,5 asteen, 2 asteen välimaastoon sijoittuvaa keskilämpötilan nousua. Pitäisikö tästä olla iloinen? Minä en ole iloinen. Tämä, mun mielestä tämä on sellainen kauhukuva siitä, että okei, tämä on yksi tapa saavuttaa se hyvä polku, mutta minusta tämä ei ole hirveän hyvä tapa niin, että saavuttaa se. Muita. Että niin. Olisikohan paljon, ainakin meillä on hirveästi tutkimustietoa siitä, että niistä paremmista poluista, mutta nyt tämä on, että tietyllä tavalla meidät heitettiin tässä siihen kauhukuvaan, siihen pahimpaan mahdolliseen, jossa me ollaan selkäseinää vasten ja tällä lailla ne sitten putoaa ne päästöt. No jos mietitään näitä kriisien keskinäisiä suhteita, niin mun mielestä hyvin yleinen tapa puhua tämän niin kuin terveydellisen puolen jälkeen tästä koronakriisistä on puhua siitä talouskriisinä ja nimenomaan sen niin kuin vaikutuksista talouteen. Tuuli Koivu, miten sä kuvaisit, kuinka kun musta kansalaisena tuntuu, että ei me Suomi ainakin, jotkut muut maat oli ehkä päässyt jaloilleen vähän paremmin, mutta musta tuntuu, että me oltiin semmoisessa niin kuin eri tasoisten lamojen vaan niin kuin kierteessä, että ei Suomen vaikka kansantalous ollut ei se oikein päässyt kunnolla jaloilleen ennen kuin nyt sit iski tämä kriisi siihen päälle. Kuinka resilienttiin Suomeen iski tämä koronakriisi? No tietysti taloudessa pitää aina erottaa taso ja muutos. Ja kyllähän meidän viimeiset 10 vuotta Suomen taloudelle ollut vaikeita. Me ekonomistit ollaan valitettu päivät tähksytysten siitä, miten vaikeaa meillä on. Me ollaan tasomielessä edelleen maailman eliittiä. Meillä on hyvä elintaso, meillä on hyvä sosiaaliturvasysteemi ja muu, joka on nyt sitten toiminut tukirankana tämän pandemian aikana ja osoittanut toisaalta ne vahvuudet. Suomen talous ei ole ainoa, joka on selättänyt tämän kohtuullisen hyvin tähän mennessä. Pohjoismaat ylipäätään yhtenä rintamana on selvinnyt paljon vähemmin vaurion kuin moni muu talous. Ja me voidaan tietenkin olla hetken aikaa ylpeitä, mutta ne haasteet tulee jälleen kerran jatkossa. Sitten kun me aletaan miettiä näitä tulevia haasteita, ikääntymistä, miten me rahoitetaan tämä hyvinvointivaltio, kestävyysvajeet ja muut tällaiset asiat, kun me ikäännytään ja vähemmän on työvoimaa, niin silloin meidän täytyy miettiä sitä muutosvauhtia ja silloin me puhutaan kasvusta, siitä miten me ollaan tuottavampia huomenna kuin tänään. Ja siltä näkökulmalta niin nämä lähikuukaudet, seuraavat vuodetkin tulee olemaan tosi tärkeitä, että miten me päästään tämän kriisin jälkeen jaloille. Mutta tässä on tosi tärkeä mun mielestä erottaa se taso, joka oli Suomelle ihan hyvä. Meillä oli julkinen talous hyvässä vireessä verrattuna muihin maihin, mutta suunta on ollut monella tapaa väärä. Ja kun nämä muutokset kumuloituu, niin kuin kaikki tietää perusmatikasta, niin sitten voidaan päätyä siinä tasomielessäkin 10 vuosien kuluessa jonnekin ihan muualle, minne oli tarkoitus. Puhutaan siitä piirun verran suunnan siirtämisestä. Se on tärkeä pitkä aikaväli. Niin, kyllä. Martti, me mainittiin tuossa jo tämä Kiinan ja Yhdysvaltain
ikään kuin, kauppasodan kaltainen tulehtunut tilanne ja Kiinan ja Yhdysvaltojen ikään kuin taistelu jollain tavalla niin kuin semmoisesta valtapoliittisesta maailmanherruudesta. Keväällä Helsingin Sanomien haastattelussa sä kannoit huolta erityisesti Yhdysvaltain tilanteesta ja kuvasit, että Yhdysvaltain poliittinen järjestelmä on nyt paljon uhkaavammin uhattuna siellä kuin esimerkiksi Itä-Euroopassa, joita maita me Suomesta ehkä hirveän niin kuin luontaisesti huolestuneena seurataan, mutta sä olit hyvin huolestunut tästä tavallaan niin kuin koko niin kuin, ikään kuin Yhdysvaltain niin kuin demokratian tilasta. Onko se nyt optimistisempi sen suhteen, kun jos näyttäisi siltä, että meillä vaikka valta vaihtuu presidentinvaaleissa? Sanoin olevani huolestunut siitä tilanteesta, koska multa siitä kysyttiin. Tämä ei merkitse sitä, että mä en nukkuisi öitäni ihan hyvin, tapahtuu Yhdysvalloissa sitten mitä tahansa. Minusta se on, niin kuin, tilanne on niin kuin lännen kannalta siinä mielessä otollinen, että nyt ei enää voi niin kuin ajatella, että Yhdysvallat johtaa ja että sieltä tulee se poliittinen ja taloudellinen suunnannäyttäjä. Se on vähän niin kuin, että perheessä isä olisi ratkenut ryyppäämään ja lähtenyt ulos ja lapset katsoo toisia ja muut katsoo, herra peratko, että meidän täytyy nyt tässä elää sitten. Se ei ole huono tilanne, kun se isä kuitenkin olisi ratkenut ryyppäämään enemmän tai myöhemmin. Nyt me ollaan siinä. Minusta niin kuin on, tässä on puhuttu siis, ja taloudelliselta puolelta mä ymmärrän hyvin sen, että yksi näistä kriiseistä on nationalismiin siirtyminen ja protektionismiin siirtyminen, mutta ehkä kansainvälisen järjestelmän kannalta ei voi sanoa, että oltaisiin siirtymässä globaalista ajattelusta ja globalismista pois. Mä olen monesti havainnut sen, että nationalismi ja populismi on tavattoman globaali ilmiö, ja nämä ranskalaiset ottavat markkeeraavat mitä tapahtuu Saksassa, mitä tapahtuu Britanniassa, mitä tapahtuu Yhdysvalloissa ja niin edelleen. Että se, mikä mua huolestuttaa, ei ole se, mitä yksittäiset elementit tässä, ehkä vähän Kiinaa lukuun ottamatta, mitä sille tapahtuu, mitä Yhdysvalloille tapahtuu, se on amerikkalaisten ongelma. Herra paratko, hoitakoot ne ongelmat, jos osaavat, jos eivät, niin se ei nyt näytä vaikuttavan niin kauheasti muuhun maailmaan. Mutta se, mikä mua huolestuttaa, on se, että tämä globaali järjestelmä ja suomalaiset diplomaatit mielellään puhuvat tästä sääntöpohjaisesta järjestelmästä. Siitä voin keskustella, mitä se tarkoittaa, mutta tämä kansainvälisen järjestelmän ohjausfunktio, että se on täysin lukassa, että ei ole mitään tietoa siitä, että mitä siihen Yhdysvaltain tilalle sitten tulisi, ja että nämä viralliset ohjaajat, siis YK-järjestelmä, WHO nyt tässä viimeksi nähtiin, maailmankauppajärjestö ja niin edelleen, että ne ovat täysin hukassa. Se on paljon, jos mä en nuku öitäni hyvin, niin mä ajattelen näitä asioita, en Yhdysvaltoja. Eikö, mutta siis tämähän on siis aivan akuutti ongelma myös ilmastokriisiin vastaamisessa, että meillä ei ole tavallaan, tai meillä on murtunut tavallaan esimerkiksi kansainväliset sopimukset ja järjestelmät, jotka voisi ajaa globaaleja. Kyllä, niin se olisi ihan oleellista, että nämä isot päästölähteet, ne valtiot ja valtaryhmittymät, joilla on jotain merkitystä, että ne olisivat niin kuin aktiivisesti mukana, ja siinä mielessä Yhdysvalto on kyllä aika ongelmallinen. No miten siihen tilaan päästään takaisin? Eihän siihen pidä päästä takaisin, että Yhdysvallat on vetovastuussa mistään. Mutta miten päästään takaisin siihen, että meillä on globaali yhteistyö ja niin kuin yhteiset tavoitteet, joihin sitoudutaan? Se on ehkä semmoinen asia, mitä mun alalla on kamalasti pohdittu, ja kyllä se on aika synkkä se näkymä. Ei ole semmoista tietä, semmoista, jota kautta voitaisiin ajatella. Mitä nyt se maailman kauppajärjestö, joka tietysti sunkin kannalta on hyvin tärkeä, se on täydellisessä kriisissä, mutta ei ole sellaista toimijaa, joka nopeasti näkisi, että tämän toimijan kannalta edullista olisi, että se järjestö toimisi. Aina tarvitaan niin kuin sellaista jotain toimijaa, joka vetää, jonka intressissä on saada se järjestelmä toimimaan. Tällä hetkellä ei ole, vaan kaikki niin kuin jollakin tavalla, niin kuin tässä kutsussa tänne sanottiin, käpertyvät itseensä. Tässä tietenkin niin kuin talousihmisenä tapahtuu sellainen kahtiajako, että just niin kuin Martti Koskinen sanoi, nämä kansainväliset järjestöt on siellä kriisissä. Mutta sitten meillä on samaan aikaan yritykset, digitalisaatio, joka tarkoittaa sitä, että me jokainen eletään noin niin kuin ekonomistin näkökulmasta tosi kansainvälisten palveluiden, kansainvälisten tavaroiden, kansainvälisten brändien elämää. Ja se tarkoittaa, mä en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta se on niin kuin, tässä on niin kuin mun mielestä ihan vastakkaisen suuntaan vetäviä tekijöitä. Ja nyt tietenkin sitten nähdään se, että ensinnäkin lähivuosina, kuinka paljon me länsimaiset kuluttajat, vaikkei me oltaisi samassa korissa USA-laiset kuluttajat vaikka ja eurooppalaiset kuluttajat, mutta joka tapauksessa, kuinka me kuluttajat
minkälainen hinta me ollaan valmiit maksamaan mahdollisesti siitä, että kaikki tavarat ei ehkä tulekaan enää Kiinasta ihan yhtä edullisesti. Mm. Vai ollaanko me valmiit maksamaan siitä, että mun maskit ensi kerralla tehdäänkin vaikka Euroopassa. Kriisivalmistautuminen maksaa ja samoin maksaa se, että meillä on vaikka rinnakkaiset 5G-teknologiat tai mitä tahansa digiteknologiaa tulee. Mm. Meidän täytyy punnita se, että onko se globalisaatio se tehokkain ja poliitikkojen täytyy sitten vetää sit omat johtopäätökset, ollaanko me valmiita niin kuin irtautuu tästä niin kuin enemmän ja enemmän riippuvuutta rakentavasta globalisaatiosta. Että kyllähän tämä pandemia tämä vetää tätä nationalismia ja patriotismia, mutta sitten jos me katsotaan, että mitkä alat tästä on hyötynyt, ne on esimerkiksi kansalliset digipalvelut. Mm. TikTok nyt tietenkin yhtenä esimerkkinä. Mulla on 8-vuotias tytär, hän ja hänen kaikki kaverit päivästä toiseen, jos vapaat olisi kädet, niin hänen muuta aamusta tekisikään, kun käyttää sitä kiinalaista TikTokia, jonka Trump aikoo nyt kieltää. Ja josta esimerkiksi lapsillekin suunnatus mediassa, niin he on nyt kaikki lukenut sitten, että jaha, Trump meinaa nyt kieltää tämän TikTokia, mitenköhän meidän käy. Se on mahtavaa, että maailmanpolitiikka on yhtäkkiä heidän. 8-vuotiaiden keskustelun aihe, että mitä jos tämä mun TikTok-idoli nyt ei pääsekään USA enää käyttämään tätä TikTokia, mitä se tarkoittaa. Niin se Trump sieltä tulee niin kuin 8-vuotiaiden kielämään ja tässä on niin kuin hirmu ristikkäisiä nämä ilmiöt. Sitten jos mun palaan siihen, mistä sä aloit, Ville, niin tähän YK ja näiden maailman järjestöjen heikkouteen, niin kyllä jossain ilmasto- ja ympäristöpuolella pitää ymmärtää sekin, että ne on olennainen osa nämä kansainväliset sopimukset, ilmasto- ja muut sopimukset, mutta ei ne ole ainoa peli ollenkaan, että hyvin paljon viime vuosina on ollut tämmöistä, että osittain kansallisvaltiot tekee omia juttuja, mutta ennen kaikkea esimerkiksi nämä suurkaupungit, näistä kaupungeistaan puhutaan paljon, että ne tekee itse, mitä niitä huvittaa, New York ja San Francisco ja tämmöiset näin, tai sitten Kalifornian osavaltio. Mm. Että ne on tämmöisiä ei ylikansallisia yksiköitä, jotka päättävät tehdä asioita. Yrityksethän päättää ja myös ja hyvin paljon. Ja samoin liittyy muuten siihen, että tämä on kiinnostavaa. Siis maailmanhistorian näkökulmastahan tämä on paluu kaupunkivaltioiden aikaan. Tietyllä tavalla jotain tämmöistä ehkä tässä on sitten meneillään. Joo. Kiitoksia tästä keskustelun ensimmäisestä osasta. Seuraavaksi siirrymme ristikuulusteluun. Tiedekulman livessä kysytään siis tänään, miten maailma makaa tänä syksynä, tänä kriisisyksynä. Keskustelemassa ovat kansainvälisoikeuden professori Martti Koskenniemi, Nordean pääekonomisti Tuuli Koivu ja ympäristöpolitiikan professori Janne Hukkinen Helsingin yliopistosta. Asetelma siis on, että puhutaan koronasta, mutta meillä on täällä vähän niin kuin siitä koronan ympäriltä kolmesta omasta alastaan huippuasiantuntijat, jotka katsoo tätä kriisisyksyä nyt omista kulmistaan. Ja nyt olisi tarkoitus sillä tavalla sekoittaa vähän pakkaa, että me ollaan pyydetty, että nämä kolme keskustelijaa pohtivat kysymyksen kukin toisilleen. Eli siis kysytään, että mitä ekonomisti haluaisi kysyä kansainvälisen oikeuden professorilta ja niin edelleen. Ja aloitetaan vaikkapa siitä. Tuuli, mitä haluaisit kysyä Martilta? No vaikka ja mitä. Mulla olisi miljoona kysymystä. Otetaan yksi. Se, siitä vähän sivuttiin tuossa aikaisemmin, mutta mua itseäni huolestuttaa tosi paljon nämä tyypit, joita meillä on maailman johdossa. Siis Trumpit ja Putin ja muut vastaavat. Ja mä olisin kysynyt, että miten paljon nämä yksittäiset hahmot pystyy sun arvion mukaan repimään maailmaa palasiksi jatkossa? Ja kuinka huolestunut tästä oikeasti pitäisi olla? Ja onko siellä joku valo siellä tunnelin päässä? Tässähän keskustelun alkuvaiheessa vähän puhuttiin siitä, että tässä on monenlaisia kriisejä. Ja yksi niistä kriiseistä on se, että tämmöinen autoritarismi eri puolilla on tullut voimakkaammaksi. Ja se myöskin merkitsee sitä, että näillä yksittäisillä johtajilla on varsinkin heidän näkyvyytensä kautta kansainvälisessä elämässä suurempi vaikutus siihen kansainväliseen yhteistyöhön, kansainvälisen järjestöjen toimintaan. Ja mehän nyt näemme nämä autoritaariset johtajat EU:ssa. Ja sitten myöskin YK:ssa ja kansainvälisessä järjestössä ja kauppajärjestössä ja WHO:ssa ja niin poispäin. Heidän vaikutuksensa siinä järjestelmän pintarakenteessa on kyllä suuri, koska diplomatia rakentuu siihen, että valtiolliset johtajat johtavat sitä diplomatiaa. Ja diplomatian avulla saa paljon kaikenlaista pahaa ja hyvää aikaiseksi siellä pintarakenteessa. Mä kuitenkin ajattelen sillä tavalla, että siellä pintarakenteen alla tapahtuu muuta. Me puhuttiin tässä aikaisemmin
yhtiöistä, kaupungeista, sitten on koko ympäristö. Se fyysinen ympäristö, jossa elämme, siihen kaikkeen tapahtumiseen minusta näillä johtajilla tänä aikana ei ole niin kovin paljon vaikutusta. Sen vuoksi mä näen tämän tilanteen niin, että varmaankin jos on aktiivinen toimija esimerkiksi maailman terveysjärjestössä tai haluaisi viedä jotain projektia eteenpäin ilmastonmuutosdiplomatian alalla, niin tämä on, tulee olemaan hyvin vaikeata. Mutta että siellä, niin kuin, miten sanoisin, kansalaisyhteiskunnassa ja laajemmasti rakenteellisten toimijoiden keskuudessa ehkä kuitenkaan niin suurta muutosta ei ole tapahtumassa. Ja, tai ainakaan sellaista muutosta, johon näillä yksittäisillä johtajilla, autoritaarisilla johtajilla olisi niin paljon sanottavaa. Minusta nyt tässä viime vuosikymmeninä kansainvälisessä elämässä on kuitenkin syntynyt tietoisuus niistä riskeistä uhista, joita meillä on, että me emme niin kuin pääse takaisin semmoiseen 70-luvun elämään enää millään tavalla, että se voi olla, että tässä tulemme kolhituiksi. Ympäristökriisi on tietysti pahin, ilmastonmuutos on se pahin, tulemme kolhituiksi ja siinä moni kärsii, mutta mä en usko, että mitään dramaattista tämä covid-kriisi olisi tässä prosessissa saanut aikaa. Me menemme siihen suuntaan, mihin me olemme olleet menossa ja mehän olemme jo tienneet sen, että se on tosi vaikeaa. Odotetaan sitten kansainvälisen oikeuden professorin kysymys ympäristöpolitiikan professorille. No, kyllä mä haluaisin oikeastaan tietää, että mitä tapahtui. Mä olin itse aikoina aloitin tämän kansainvälisen ympäristöoikeuden alalla ja silloin ei nimenomaan ilmastonmuutos ollut niinkään esillä, vaan oli meriympäristön muutos ja sitten tuli tämä otsonikerros ja niin poispäin. Että kuinka pitkälle on nyt käynyt niin, että se valtava huomio, joka kiinnittyy ympäristömuutokseen kokonaisuutena, niin se on jättänyt, tai ilmastonmuutokseen kokonaisuutena, se on jättänyt nämä muut kysymykset. Varjonsa. Ja kun me nyt luetaan ja kun me nyt tuossa Itämeren altaan äärellä olemme, ja, niin kyllä sitä lukee lehdestä ilmastonmuutoksesta, mutta sen kokee tässä näin lähellä, että eikö täällä tapahdu mitä. Onko niin, että ilmastonmuutos on syönyt voimavaroja ja energiaa ja poliittista tahtoa tehdä näitä muita tärkeitä, tarpeellisia ilmasto- tai ympäristötoimia? Kyllä itse asiassa joo. Mä jotenkin sympatiseeraan tuota ajatusta, että se on syönyt. Koska ja ilmastonmuutokseen liittyy tietyllä tavalla se ongelma, että se on niin kuin liian makrotason ympäristöongelma voidakseen niin kuin tarkentua tiettyihin ympäristöpoliittisiin toimenpiteisiin. Mm. Että se on ehkä sitten se klassinen esimerkki meille, että jo meillä puhutaan pienessä Suomessa ilmastonmuutoksesta, niin monissa poliittisissa piireissä ensimmäinen reaktio, eikä vain poliittisissa piireissä, kansalaistenkin keskuudessa, että miksi meidän pitäisi mitään tehdä, kun me ollaan niin pieniä. Ja se liittyy jotenkin tähän suuruuteen, tämän sen makrotasoon, että missä se on oikein se ilmasto. Niin tavallaan vastuuta Itämerestä niin, on helpompi on, tuntea. Niin. Kuin... Ja tämä ei tietysti poista sitä, etteikö Itämerenkin tilan ongelma taustalla hyvin pitkälle olisi myös ilmastonmuutosta, just tämmöinen lämpeneminen ja tällaista näin, että siinä on, se liittyy kyllä siihen, mutta siis niin kuin ympäristöpoliittisesti mä oon ihan samaa mieltä tuosta, että meillä on monet semmoiset tärkeät asiat vähän jäänyt peittoon. Näitä on monenlaisia, meillä on ollut tutkimusta jostain tällaista niin kuin näistä emergenteistä, nousevista uusista kemikaalisaastukkeista, niin kuin hormonihäiriköistä, jota on vaikka jossain kosmetiikkatuotteissa tai jotain lääkkeitä aiheuttaa tämmöisiä niin kuin mahdollisia ylisukupolvisia ongelmia ihmisten lisääntymisterveydelle ja hirveän paljon tällaisia niin kuin vähän piilossa olevia. Että kyllä tässä on pikkasen se ongelma ja tämä liittyy jotenkin tähän, mistä aikaisemminkin puhuttiin, että tähän ilmastonmuutoksen, tai ilmastopolitiikan kansainvälisyyteen, että tietyllä tavalla, jos haluaa nähdä jotain positiivista tässä, että tämä niin kuin hajaantuu, tämä kansainvälinen ympäristöpolitiikka, että ei ole enää ylikansalliset rakenteet on aika heikoilla, niin se pakottaa ikään kuin sit miettimään, että no mitä me nyt sitten tehdään. Et sit se, niinku se pakottaa tarkentamaan sen, että jos sen ilmastonmuutoksen siihen liittyvät niinku ympäristöongelmat, että mitä se meidän tapauksessa tarkoittaa. No Janne, jatka sä Jannen kysymys Tuulille. Tuuli.
Mulla on sellainen kysymys. Mä en mikään taloustieteilijä, mä haluan mennä mikään tämmöiseen, tämä on vuosikymmeniä kestänyt vääntö ympäristön ja talouden välillä, talouskasvu vastaan ympäristön tila. Mä en mene ehkä siihen, mutta mä nostan tämmöisen niin kuin ajatuksen siitä, että kun mä oon kuitenkin, vaikka en ole taloustieteilijä, mä luen mielelläni näitä kansainvälisiä talouslehtiä, lähinnä ehkä niin kuin jotain Financial Timesia ja The Economistia. Olen hyvin pitkään molempia seurannut. Ja sitten toisaalta tietysti seuraan suomalaista keskustelua. niin se, mikä mua kiinnostaa just tässä, tämä liittyy nyt koronakriisiin, on, että kansainvälisessä lehdistä, se itse asiassa tämän päivän Hesarissa huomasin, oli samalla aukea vierekkäiset uutiset. Toisessa oli Etlan huolenaiheet siitä, että Suomessa velkaannutaan nopeasti ja kohta, niin kuin se fiilis, että kohta, että vuoden verran elvytetään tällä lainarahalla, jota on pilvin pimeä, mutta sitten pannaan ruuvit päälle. Sitten mä haluan ekonomistista viimeksi, oli hyvin pitkällinen analyysi siitä, että seuraavat vuosikymmenet maailmantaloudessa olisi hyvä sopeutua sellaiseen tilanteeseen, jossa on paljon ikään kuin kroonista, pitkäaikaista velkaa. Me tulemme elämään suhteellisen hiljaisessa talouskasvussa, jos ollenkaan, ja näin se vaan tulee menemään. Ollaan vähän niin kuin sanossa Japanisyndroomassa, ja tähän pitäisi nyt sopeutua. Niin, kumpi on totta? Me jossain, välillä mä mietin, että onko nämä Suomen taloustieteet jossain, niin onko ne tellusplaneetalla ollenkaan, niin kuin, tai onko heidän Suomensa telluksella ollenkaan? Joo, se on hyvä kysymys. Mä ensin nopeasti kommentoin, kun sanoit alkuun, että et halua kysyä ympäristötieteilijöiden ja taloustieteilijöiden välisestä kahnauksesta tai valinnasta. Mua harmittaa usein, myös tässä pandemiakeskustelussa, me laitetaan liian usein vastakkain ympäristö ja talous tai terveys ja talous. Kun me tiedetään, että eihän me ilmastonmuutoksesta esimerkiksi, joko se on todellinen kurjistuminen, niin kuin kävi ilmi, mutta todennäköisempähän on, että me nimenomaan kasvetaan, että me investoidaan uuteen teknologiaan, me kasvetaan jotenkin sellaiseen teknologiaan, jonka tämä maapallo ja ilmasto kestää. Siihen meidän pitäisi niin kuin pyrkiä. Ja ihan samalla lailla on ollut aivan hirveä joinain päivin herätä siihen keskusteluun, jossa nyt pandemiakriisin aikana laitetaan terveys ja talous vastakkain. Kertokaa mulle useampi kuin joku poikkeusmaa, jossa on hirmuisen huonolla tolalla talous ja hirmuisen hyvällä tolalla kansanterveys. Ei niitä maita ole. Nämä asiat kulkee käsi kädessä. Me tarvitaan taloutta usein niin, että me voidaan hyvin. Oli se sitten ilmastoasiaa tai oli se terveysasiaa. Ja mua harmittaa taloustieteilijänä, koska mä koen olevani aika lailla yhteiskuntatieteilijä todellakin sydänjuuriani myöten, että nämä asiat laitetaan vastakkain, kun meidän pitäisi puhua niin kuin yhdellä kielellä ja tuupata niin kuin samaa suuntaa. Sitten on tietenkin talouspoliittisia linjoja, joista keskustellaan, mutta tällainen vastakkainasettelu on mun mielestä väärää suuntaa. Sitten keskusteluja meitä ekonomistit leimataan niin kuin jonkunnäköiseksi koviksiksi ehkä, jota me ei todellakaan olla. Me ajetaan sitä asiaa, että ihmisillä olisi mahdollisimman hyvä olla. Aineellisesti, ja mä tiedän, että se ajattelu on osittain vanhentunutta ja BKT-tilastoina on vanhentunut ja näin, mutta pyrkimys on mun mielestä hyvä. No okei, se oli nyt tämä johdanto. Disclaimeri. Merkataan pöytäkirjaan. Sitten tämä varsinainen kysymys, eli lehdistöasia. Suhtautuminen velkaan on muuttunut maailmanlaajuisesti viimeisen 10 vuoden aikana. Kun me mentiin finanssikriisiin, tämä keskustelu oli ihan samanlaista joka puolella. Ei euroalueen maissa. Finanssikriisissä yritettiin elvyttää, mihin se johti, meitä oli eurokriisi. Ne maat, jotka oli elvyttänyt, joilla oli vanhasta velkaa, niin joutui aikamoisiin kurimukseen ja Kreikka tietenkin hurjimpana esimerkkinä. Ja nyt kun me mennään tähän pandemiakriisiin, niin monesta syystä keskustelu velasta on muuttunut. Se keskustelu on muuttunut akateemisessa ympäristössä, se on muuttunut USA:ssa, vaan ekonomisten sellaiset kurut, joita minäkin ihannoin, on joutunut muuttamaan syystä tai toisesta omaa kantaansa. Ei ajatellut näin 10 vuotta sitten finanssikriisissä, kun ehkä nyt ajattelee, että on pakko lisätä velkaa, se velan kanssa on vaan elettävä. Ehkä tässä yhtenä esimerkkinä voi käyttää Kiinaa. Kiinahan on velkaantunut tosi paljon suhteessa siihen tulotasoon. Ja Kiina on kuitenkin pystynyt kaikkien epäilijöiden niin kuin ennustuksista huolimatta elämään sen korkean velkataakan kanssa. Taas näyttää voittavan tämän pandemiakriisin velkaantumalla lisää, investoimalla tulevaisuuteen. Ja Kiina on osoittanut omalta osaltaan epäilijöille, että ison velkataakan kanssa pystyy jopa nouseva talous elämään, mutta meillä ei ole sellaista rajaviivaa,
että tietylle maalle tietty velkataso olisi liian korkea. Se tekee tästä asiasta osittain tulen leikkimisen. Kuinka paljon Suomi voi velkautua eurojärjestelmässä ilman, että meillä onkin taas eurokriisi Suomen näkökulmasta? Meillä ei ole näitä mittareita. Ja sitten tietenkin tämä Suomen keskustelu täytyy ymmärtää myös siinä valossa, että nämä ekonomistit on aidosti huolestuneet siitä, että meidän tulevaisuus ei näytä kaikkein valoisimmalle johtuen ihan vaan vaikka meidän väestörakenteesta. Ja jos me halutaan rahoittaa hyvinvointiyhteiskunta, niin kyllä mäkin olen ehdottomasti sillä kannalla, että kaikki se raha, mitä nyt käytetään tämän pandemian varjolla, täytyy jokainen penni ja sentti miettiä, että ne käytetään tehokkaasti sen eteen, että me saataisiin tulevaisuudessa kasvua, jotta meillä olisi kantokyky kestää se velka, jotta meidän tulevilla sukupolvilla olisi myös mahdollisuus elvyttää, kun tulee velkakriisi tai tulee uusi pandemia tai tulee ilmastokriisi päälle. Me ei saada tehdä sellaista virhettä, kun tietyt Etelä-Euroopan maat vaikka teki 80-luvulla vaikka velkaannutaan holtittomasti ja nyt nykyiset sukupolvet on jumissa sen kanssa ja he ei pysty elvyttämään taloutta, vaikka tarve olisi. Se on suuri vääryys sukupolvien välillä, mutta tämä velkakeskustelu, tämä on iso juttu, me voitaisiin tunti heittämällä keskustella, mutta ehkä tässä nyt muutama tällainen niin kuin näkökulma tähän asiaan. Jatketaan sitten, niin otetaan Jannen kysymys Martille. Mulla on Martille semmoinen demokratiakysymys. Erinomaista. Kun nämä ilmasto- ja ympäristöasioita ja kriisejä käsittelevät kansainväliset raportit, niin jos niitä oikein lukee liitteitä eikä vaan poliisidokumentteja, niin kyllähän sieltä piirtyy semmoinen kuva, että ympäristökriisit tulevat leimaamaan meidän lähivuosikymmeniä ihan systemaattisesti. Tosiaan voisi puhua tämmöistä kroonisista kriiseistä, että me kohtaamme niin kuin kriisin toisensa jälkeen. Siksi mä tuossa alussa käytin, että tämä oli hyvää harjoitusta tämä koronakriisi. Niin se mun huoleni liittyy demokratiaan, että miten sä ajattelet, että kuinka länsimaiset poliittiset demokratiat ikään kuin kestävät sellaisen todellisuuden, jossa kriisit kroonistuvat, että ne tulee vuosi toisensa perään hyvin erilaisia, mutta niitä tulee ja tulee ja tulee. Joo. Mä olen viime vuodet tehnyt tämmöistä historiallista tutkimusta oikeusjärjestelmien rakentumisesta lähinnä Euroopassa myöhäiskeskiajalta eteenpäin. Ja demokraattinen järjestelmähän on varsin uusi järjestelmä ja oli mielenkiintoista on ollut lukea sitä 1700-1800-luvun alun keskustelua siitä, että mitä tämä demokratia nyt on ja mitkä ovat sen vahvuudet ja ennen kaikkea mitkä ovat sen heikkoudet. Ja yhtäkkiä havaitsin siinä tätä tehdessäni, että oikeastaan meidän keskustelumme demokratian heikkouksista on unohtunut jonnekin. Me olemme niin kuin sitoutuneet huutamaan sitä demokratiaa ja ajattelemaan, että se on ikään kuin semmoinen yksi homogeeninen juttu, joka on itsestään selvä ja se on tuossa. Mutta ehkä ei olekaan näin. Ehkä se, että meillä on tällaiset vaalit ja tällainen meritokraattinen järjestelmä kuin tässä on, se on yksi valinta, joka on tehty. Me voisimme ajatella demokratiaa monella muullakin tavalla ja ehkä meidän pitää ajatella sitä monella muulla tavalla. Tämä on tavallaan niin kuin johdanto siihen, että mä en usko, että meidän demokratiat kestävät tätä kriisiä. Okay. Mä uskon, että meidän täytyy mielikuvitella se tapa, millä me hallitsemme itseämme 20-50 vuoden päästä uudestaan. Ja että takertuminen juuri näihin hallitsemisen muotoihin, jotka me tällä hetkellä kutsumme demokraattisiksi, niin se ei meitä auta, vaan se tulee viemään tätä luhistumista eteenpäin ja ehkä aiheuttamaan, että tämä kriisi on vielä pahempi joillekin ihmisryhmille kuin mitä se olisi, jos me kykenisimme mielikuvituksen kautta saamaan uudenlaisen hallintorakenteen. Nythän on vielä lopuksi sanottava se, että niin kuin mä tuossa aluksi sanoin, jota ei voi liiaksi alleviivata, että maailma on tavattoman epäoikeudenmukainen ja näistä niin sanotuista demokraattisista päätöksentekojärjestelmistä, siitä hyötyy aivan pieni kerma siellä kakun päällä ja loput elävät sitä elämää niin kuin elävät. Suurin osa ihmisistä elää $5 päivässä. Se menee sinne sitten puhumaan demokratiasta, se on aika yhdentekevä. Tämä todellisuus, missä me Helsingin yliopiston kauniin tiedekulman lavalla täällä Suomessa keskustellaan tästä kysymyksestä, niin se on aika niin kuin eliitin näkökulma. Se on täysin eliitin näkökulma. Hyvä. Sitten Martin kysymys Tuulille.
No, mä tässä aikaisemmin jo olen parin otteeseen tästä maailmankauppajärjestöstä puhunut ja maailmankaupasta olen vähän niin kuin huolissani ja niin kuin sinäkin niin tästä protektionismin kasvusta. Ja nyt tietysti tämä kauppajärjestelmä sellaisena kuin se on WTO:n kautta ja niin poispäin, se on aika uusi järjestelmä. No GATT oli sitä ennen sellainen vähän niin kuin fragmentaarisempi järjestely. Voisiko ajatella, että tämä maailmankauppajärjestö nyt kerta kaikkiaan niin kuin jäisi syrjään ja että kaupan alalla ja ehkä investointialalla, me kaikki muistamme sen, että oli nämä suuret transatlanttiset suunnitelmat saada kauppa- ja investointisopimus, se katosi sitten taivaan tuuli, eikä semmoisesta enää kukaan voi puhua mitään. Mutta voisiko ajatella, että tällaisen, kun selvästi tällaisella laajalla globaalilla kauppadiplomatialla ei päästä eteenpäin, että olisi jotain muuta tapaa, jotain sellaista spontaania tapaa, itse mainitsit tässä ja mä tykkään siitä, että otetaan yritykset kansainvälisinä toimijoina esille, ja siellä on paljon innovaatiota ja siellä on paljon resursseja, ja että tavallaan tämän julkisen kauppapolitiikan ulkopuolella voisi tapahtua sellaista kaupallista yhdentymistä ja globalisaatiota, joka sitten voisi mennä eteenpäin tämän poliittisen puolen epäonnistumisen jälkeen. Kyllä varmasti, ja vaikka WTO ei ole parikymmenen vuoteen saanut aikaa oikein uusia isoja sopimuksia, niin kyllä kahdenvälisesti näitä suhteitahan on pystytty edistämään. Et EUkin on viime vuosinakin aika monta tärkeää vapaakauppasopimusta, vaikka nyt sitten Japanin kanssa solminut. Ja ehkä WTO ja kansainvälinen sopiminen, niin se on onnistunut niin kauan, kun on puhuttu kylmästi vaikka tulleista. Mutta kansainvälinen kauppahan on nykyään paljon, paljon muuta. Ei tullien merkitys ole enää juuri mikään. Teollisuustuotteiden osalta tullit on keskimäärin muutama prosenttia. Ei se ole se ratkaiseva tekijä. Me ollaan nähty, että vaikka USA on nostanut Kiinan tullit, niin ei se kauppa on romahtanut siihen suuntaan. Ne menestystekijät tulee jostain ihan muualta. Ja se on paljon enemmän, nämä kauppaneuvottelut on investointisopimuksia, digitaalisen palveluiden niin kuin hoitamista, näiden turvallisuusasioiden, tietoturva-asioiden turvaamista. Ehkä niiden kunnianhimon tasokin on jo niin kauhean korkea, että ei niistä pystytä ikinä kansainvälisesti enää sopimaan. Moni sanoo, että ne sopimukset on niin teknisiä, että ne on jo kahdenvälisissä neuvotteluissa tosi vaikeita. Saatikka sitten, jos sinne lyödään niin kuin WTO, onko muistaakseni 180 jäsenmaata, ainakin jollain tapaa mukana siinä ympyrässä, ei varmaan ihan siinä tiiviimmässä joukossa, mutta kuitenkin. Niin kyllä varmaan nämä kahdenväliset neuvottelut ottaa roolin näiltä kansainvälisiltä organisaatioilta. Näin on paljon tapahtunut ja näin paljon puhutaan. Ja siinä tietysti me Suomi ollaan tosi pieni maa ja Suomen puolesta täytyy olla huolissaan. Ja sen takia tietenkin tämä EU-yhteistyö on meille tosi tärkeä. EU on kuitenkin jättiläinen, kun me puhutaan maailman markkinoilla. Ja EU täytyy vaan nyt sitten mennä rintarottingilla näihin neuvotteluihin, ajaa omia asioita ja pitää meidän puolia. Että EU on siinä mielessä tosi tärkeä foorumi ja onneksi meillä on isot EUn sisämarkkinat, ne ei toimi kaikin tavoin täydellisesti, mutta että moni sanoo, että aika on ajanut näiden kansainvälisten järjestöjen ohi ja mennään näihin kahdenvälisiin. Se vie aikaa. Tässä huolestuttaa on se, että jos näitä kansainvälisiä, varsinkin näitä globaaleja järjestelmiä ei ole, niin ne, jotka jäävät sitten jalkoihin, ovat juuri kehitysmaat ja globaali etelä. Olisiko sellaista skenaariota kuitenkin olemassa, jossa etelä kykenisi toimimaan näiden järjestelmien ulkopuolella, joko yhdentyen keskenään siellä, luoden siellä omat järjestelmänsä tai esiintyen jotenkin kollektiivisesti suhteessa pohjoiseen? Kyllä siellä yritystä tietysti esimerkiksi Afrikan mantereella on. En tunne niitä kaikki yksityiskohtia, mutta EU:ssahan aika moni on huolissaan sitten siitä, kun katsotaan esimerkiksi, miten Kiina menee Afrikkaan ja pirstaloi sen. Kiina on mestari tulemaan Eurooppaan ja pirstaloi EU-maat. Meillähän on blokkeja EU:ssa Kiina-politiikkaan, kun tulee ihmisoikeusasia EU:n pöydälle, niin siellähän on maat, jotka nostaa kätensä ylös ja vastustaa kaikkea mahdollista. Voidaan kuvitella, että kun Kiina menee rahojensa kanssa Afrikkaan, mitä se jälki on meidän näkökulmasta. Kiina toimii siellä ihan omien standardien mukaan ja ne ei täytä meidän standardeja. Sen takia mä olisin hyvin huolissani näistä etelänmaista. Ja Aasiassahan esimerkiksi niin moni maa on äärimmäisen huolestunut tällä hetkellä siitä, että riippuvuus Kiinaan nousee rytisemällä ja on jo nyt tosi korkealla tasolla. Ja miten turvataan joku varaventtiili? Heillä oli tämä varaventtiili rakennettu sinne Tyynenmeren kauppasopimus
jossa oli sitten USA mukana ja selkärankana. Ja mitä Trump teki ensimmäisenä päivänä, repii sen sopimuksen. Mihin Trump tällä toimillaan ajaa nämä Aasian maat esimerkiksi, niin se jää nähtäväksi. Mutta moni Aasian maa rimpuilee vastaan sitä Kiinan niin kuin valtava dominanssi sillä alueella, mutta samaan aikaan, niin mikä se vaihtoehto tällä hetkellä on, niin sitä on vaikea löytää. Mä jaan tämän huolen ihan, en tunne yksityiskohtia monissakaan näissä keskusteluissa, mutta ilman muuta se on iso huolenaihe. Sitten meillä on vielä Tuulin kysymys Jannelle. Joo, ja näistä ympäristöasioistahan voisi myös kysyä vaikka ja mitä, mutta mä ajattelin, kun mä oon hirveän huolissani tietenkin niin kuin kaikki tästä ilmastonmuutoksesta ja just siitä, että mitä tämä pandemia teki. Niin jos sä saisit nyt diktaattorin otteen tehdä yhden asian, olisiko se joku määräys, mitä maailmaa pitäisi tehdä, jotta ilmastonmuutokseen saada edes jotain tolkkua, olisiko se koulutus, minkä sä keksisit yhden toimenpiteen, millä me otettaisiin yksi askeles kohti sitä, että me voitaisiin torjua jossain vaiheessa ilmastonmuutosta. Nyt haetaan sitä vaihtoehtoa sille kevään lockdownille. Toi on kauhean vaikea kysymys sen niin takia, on. Että se on, että ilmastonmuutoksessa, tämä on siis semmoinen, joka usein esitään tämmöinen kysymys, ja se vastaus kyllä on surullinen sille, että se on niin monimutkainen, niin kuin mä aikaisemmin puhuin tästä makrotasoilmeestä, että et sä ikään kuin sanot nyt, että sua huolestuttaa globaali ilmastonmuutos, anna mulle se yksi, se avain siihen. Kyllä. Ja mä jo aikaisemmin sanoin, että se on se ongelma siinä, että se ympäristöpolitiikka on niin kuin mikä tahansa politiikka, pitää yleensä olla sellaisia niin kuin täsmällisiä kysymyksiä johonkin juttuun. Mutta jos vaikka koulutustaso, jos sä saisit kouluttaa kaikki maailman ihmiset, uskoisit sä sit ihmisten lainausmerkeissä hyvyyteen, että me ruvettaisiin toimimaan? En. Valtava optimistinen paneeli tänään. Etteikö teidän pitänyt olla se optimismiryhmä ja mä oon se pessimisti? Ei, koska mä yhä enemmän ajattelen sillä lailla, että yksi ongelma ympäristöasioissa on, että se on vähän niin kuin liian silleen nostettu tämmöiseksi hyvän tekeväisyysasiaksi. Se pitäisi jotenkin enemmän ehkä piilottaa suorastaan, että salaujutetaan ne ympäristöystävälliset asiat. Mä annan esimerkki. Musta on hyvin ongelmallista, että kaupoissa ja joka puolella, mun kuluttajana, mulla on aina niin kuin, haluatko ostaa luomua ympäristöystävällistä? Että aina on sellainen erillinen vaihtoehto. Siis kriisi, ympäristökriisitilanteessa, mun pitäisi valita vielä erikseen. Mulle tarjotaan valinta, että sä voit valita joko sen ympäristön tai sitten sen tuhotuotteen. Mitä järkeä siinä on? Se tuhon tuote on vielä, ja siis tuhon tuote on kiiltävämpi ja halvempi ja tutumpi. Niin, mutta sitä, että eikö lähtökohtaisesti kaikkien pitäisi, että tässä me ehkä me aarukoidaan jotain sellaista, että tämä on ihan paradoksaalinen tilanne, että on edes olemassa se vaihtoehto, että voit olla ympäristöystävällinen. Niin. Kiitos tästä, meillä on 10 minuuttia aikaa, siirrymme lopuksi puhumaan tulevaisuudesta. Täällä Tiedekulma Livessä on tänään keskustelemassa kansainvälisen oikeuden professori Martti Koskenniemi, Nordean pääekonomisti Tuuli Koivu ja ympäristöpolitiikan professori Janne Hukkinen Helsingin yliopistosta. Ja nyt me saamme tähän tulevaisuuskeskusteluumme herätteen Ylioppilaslehden päätoimittajalta Tuija Siltamäeltä. Ylioppilaslehdestä päivää. On vielä liian varhaista sanoa, millainen sukupolvikokemus korona on vai onko se sellainen ylipäätään. Koska puhun täällä nyt itseni ja edustamani yhtiön puolesta, mä olen lähinnä kiinnostunut Y- ja Z-sukupolvien, eli 1980- ja 90-luvulla syntyneiden kokemuksista. Enkä nyt välttämättä sellaisista kokemuksista, että millaista oli tänä keväänä istua sisällä kaupunkiasunnossa etätöissä, niistä on kirjoitettu ihan tarpeeksi. Sen sijaan mä pyydän, että te keskustelijat kertoisitte nyt seuraavaksi ihan reippaasti, ihan omin sanoin, mitä koronasta seuraava talouskriisi tarkoittaa Y- ja Z-sukupolvien toimeentulolle. Me tiedetään historiasta, että talouskriisit vaikuttaa erityisen paljon niihin, jotka on kriisin aikaan juuri tulossa työmarkkinoille. Kun talous näyttää heikolta, yritykset eivät yleensä sellaisia Suomen teollisuuden kulmakiviä lukuun ottamatta pistä pihalle ihan koko henkilöstöä, vaan lykkää uusien rekrytointien tekemistä ja määrä- ja osa-aikaisten ihmisten vakinaistamista. Vaikkei työelämä ole muuttunut yksiselitteisesti huonommaksi, talousvaikeudessa lisää sellaista koettua epävarmuutta. Ja jos elämää pystyy suunnittelemaan aina sellaisissa puolen vuoden
pätkissä, niin on aika hankalaa ryhtyä omistusasujaksi ja kasvattaa varallisuutta. Z- ja Y-sukupolvien koko aikuisuus on mennyt jonkinlaisessa taloudellisessa poikkeustilassa. Ja osalla lapsuuskin, jossa on sattunut olemaan kuvioissa jo laman aikaan. 2008 alkoi kansainvälinen finanssikriisi, ja just kun siitä oli selvitty, alkoi vuonna 2011 Suomessa seuraava taantuma. Vuonna 2015 alkanut kasvu pysähtyi koronakriisiin. Ja tiedän, että monet ikätoverini tällaista terveystiedon kirjan termiä käyttäekseni suhtautuu tosi kriittisesti talouskasvun painottamiseen ja vaatii jatkuvan kasvun ideologiasta luopumista. Ja jos se asia tarkastellaan vain luonnon ja ympäristön kannalta, niin he ovat tietysti ihan oikeassa. Meidän pitäisi pystyä irrottautumaan siitä, että meidän talouden pitää koko ajan kasvaa, että me voitaisiin tehdä ekologisempaa yhteiskuntaa. Mutta ennen kuin nämä käppyrät saadaan irrotettua toisistaan, meidän pitää mun mielestä varautua myös siihen, ettei ne koskaan irtoa. Koska muuten voi käydä niin, että me marttyyrit annetaan meidän osuus kasvusta muille, eli todennäköisesti teille. Ja muutosta odotellessa huomataan, ettei meillä olekaan varaa asuntoihin, lapsiin, eläkkeisiin eikä hoivaan, eikä systeemi meidän uhrauksista huolimatta muuttunut lainkaan. Niinpä minä kysyn teiltä nyt, arvon keskustelijat. Kun me ennen pitkää pääsemme ulos tästä kriisistä, millaisia toimia te aiotte tehdä sen eteen, että meidän sukupolvemme tulevaisuudesta oltaisiin yhtä kiinnostuneita kuin teidän menneisyydestänne? Ja muistakaa tilata Ylioppilaslehti. Sellaiset terveiset Tuija Siltamäeltä. Veikkaan, että oli ihan ensimmäisiä työpäiviä hänellä nykyisessä virassaan. Hän esitti kysymyksen suoraan kaikille keskustelijoille. Odotetaan kaikkien kommentit. Martti. Kysymys oli, hän koski talouspolitiikkaa, josta en halua sanoa mitään. Mulla on kaksi lasta, jotka ovat näiden sukupolvien edustajia, joista tässä oli puhetta, ja olen tietysti keskustellut paljon heidän kanssaan. Heidän näkökulmanaan on, niin kuin tässäkin tuli ilmi, se, että jatkuvan kasvun ideologiasta on päästävä eteenpäin, ja että ehkä maailmassa on muutakin kuin ne taloudelliset kysymykset. Olen ottanut tämän tiedon vastaan itse hyvin tyytyväisenä ja en tiedä, mitä se sitten merkitsee. Ja varmaankin se merkitsee sitä, että tulevien sukupolvien elämä on toisenlaista kuin meidän. Näin vähän protestoin siis tätä kysyjän yksipuolisen taloudellista näkökulmaa. Mä ehkä myöskin vähän protestoin sitä vastaan, että se olisi, että meidän pitäisi ratkaista se kysymys, miten näille nuoremmille, miten näiden nuorempien tulevaisuus tulee ratkaista. Kyllä heidän tulee se ratkaista itse ja meidän tulee astua pois tieltä. Tämä oli ehkä substanssimielessä Tuulin lapaan tämä kysymys. No on varmaan jossain määrin, mutta totta kai tämä kysymys on valtavan laaja. Kyllä mä sanoisin, että mä toimin tulevien sukupolvien hyväksi sitä kautta, että mä yritän nostaa esiin näitä ongelmia. Että just tämä, että velkakeskustelu voi maailmalla olla jotain, mutta meidän pitää miettiä se Suomen näkökulmasta ja olla vastuussa niille tuleville sukupolville. On varmasti julkisuudessakin viime ajatkin keskusteltu meidän eläkejärjestelmästä ja miten epäoikeudenmukainen se on sukupolvien välille. Mutta että toisaalta kyllä mä haluaisin ottaa tähän vähän positiivistakin kulmaa. Ei unohdeta kaikkea sitä elintason nousua, jota viime vuosikymmeninä on tullut ja miten paljon paremmasta lähtökohmasta. Sitten kuitenkin monella tapaa nämä niin kuin minun vähän nuoremmat sukupolvet lähtee liikkeelle. Että kyllähän Suomen elintaso on noussut vuosikymmenet. Siellä on sukupolvia, jotka on kärsinyt 90-luvun lamasta. Nyt varmaan kärsii pandemiasta, finanssikriisistä. Se on tosi valitettavaa. Mutta ei meidän suureen kuvaan nyt kannata ihan käpertyä, ihan niin kuin mahdottomuuksia. Pidetään mielessä se, että kun nämä herrat on vaikka tässä mun ympärillä syntynyt, niin kyllä Suomen elintaso oli aika paljon surkeampi kuin nyt. Entäs Janne? Joo, Tämä on jännä juttu. Siis mä en oikein, ehkä mä oon vähän samalla lailla, että samaa mieltä kuin Martti, että se on, en mä oikein koe, että mä pystyn siihen mitään relevanttia hirveästi sanomaan enää tuommoiseen, mitä nämä minun lapseni tulevat ratkaisemaan näitä. Sitten tämä talouskasvukysymyksiä. Mä oon ehkä semmoinen
Pikkasen ehkä erillinen on tuon Tuulin kanssa, kun Tuuli korosti sitä, että talouskasvua tarvitaan siihen, että nämä ratkaistaan. Mä luulen, että mä oon jotenkin sellainen agnostikko tämän talouskasvun ja ympäristökriisin suhteen, että minkälainen se todella se linkitys on. Että historiallisten tilastojen näkökulmasta niin se todella on mennyt, ympäristöongelmat ovat lisääntyneet talouskasvun myötä, mutta mä luulen, että kyllä nämä uudet sukupolvet, ne keksii kyllä jonkun muun tavan voida hyvin. Ja kasvaa. Niin. Mut sillä tavalla he kyllä kasvavat jollain tavalla, mutta mä en ole varma, että näkyykö se näissä. Me ollaan aika lailla kiinni tässä nykyisessä jutussa, ja musta tuntuu, että tämä on niinku, maailma tulee muuttumaan, ja nämä meidän mittarit, sen hyvinvoinnin mittarit tulevat muuttumaan ja rikastumaan tässä matkan varrella. Mä mietin tuossa Tuijaa kuunnellessa, että mun mielestä se hänen tilannekuvansa tai tulevaisuuden kuvansa, niin itse asiassa ei ole hirveän kaukana siitä, mitä sä kuvasit tätä kroonisten kriisien. Kyllä. Niin, tämä on just se, mulle tuli tuo sama mieleen, että se, että hän puhuu prekariaatista, joka ei voi koskaan omistaa sitä asuntoa, niin jos mä vedän semmoisen syväekologin viitan harteille, niin mä sanon, että just niin, sen pitääkin mennä noin ympäristön kannalta, että mitä sitä omistaa. Että tässä eletäänkin just silleen niin kuin vähän kädestä suuhun ja katsellaan, vuokrataan vaan, ei omisteta. Vähän ostetaan palveluja. Yritetään lopettaa. Sillä tavalla positiiviseen nuottiin, että jos tässä nyt tänä kattoteemana kuitenkin on ollut tämä kaikkien näiden kriisien päällä nyt tänä syksynä tämä koronakriisi, niin pyydän teitä kaikkia keksimään tästä koronakriisistä nyt jonkun niin kuin pysyvän positiivisen muutoksen, jota tämä kriisi tuo meidän niin kuin yhteiskuntaan, kulttuuriin, talouteen. Näette sitten jonkun sellaisen asian, jonka niin kuin tämä töytäisy muuttaisi positiiviseen suuntaan, Martti. No mä tuossa alussa jo sanoin, että me olemme nyt tässä nähneet sen, että julkisen vallan avulla on pantu taloudellinen toiminta seis, josta suuret toimijat ovat paljon kärsineet sen vuoksi, että ne heikoimmat, jotka täällä ovat, vanhukset, hoivakodeissa olevat, että he eivät kärsineet, he eivät kuolisi. Se on ollut hieno saavutus, ja ehkä me siitä opimme, että julkisella vallalla on tämmöisiä tehtäviä, jotka ovat tällaisten intensiivisesti integroituvien yhteiskuntien kannalta tavattoman tärkeitä. Sitten seuraava kysymys on se, että miten me sitten hoidamme sen, että se julkinen valta toimii demokraattisesti, oikeudenmukaisesti, ihmisoikeuksia kunnioittaa. Se täytyy vielä saada tässä jollakin tavalla keskustelluksi. Mitäs Tuuli? Mä jatkaisin oikeastaan tuot Jannen äskeistä. Mä oon samaa mieltä, että mittaristot menee uusiksi. Ehkä me ollaan opittu tässä esimerkiksi tämä lähimatkailu. Monet meistä on löytänyt suomalaisen luonnon, ja meillähän on loistava luonto. Mä toivon, että se jää monen selkärankaan pitkäksi aikaa. Hyvinvointi ei välttämättä tarkoita sitä, että sä matkustat maailman toiselle puolelle, vaan se onni voi löytyä paljon lähempää. Mä oon taas katsonut niitä sosiaalisen median kolinkuvia ja tuntenut semmoista niin kuin ahdistusta, että ei se ole sama. Se on hienompi. Janne. Tämä on semmoinen, se on mun näkökulmassa positiivinen. Mä en ole varma, onko kaikki samaa mieltä siitä, mutta musta tuntuu, että koronakriisin myötä se miten se meidän arkea muuttaa, niin sehän on tuonut semmoista aika tiukkaa käyttäytymismuutosta ja koodistoa, vaikka sitä pyritään niin kuin vaan suosituksilla viedä eteen, mutta se tämmöistä, että mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Minusta tuntuu, että, tai minä ajattelen sillä lailla, että ympäristön suhteen, niin kun nämä ympäristökriisit lisääntyy, niin me aletaan ymmärtää erilaiset ympäristökokonaisuudet samanlaisena kriittisenä infrastruktuurina meidän hyvinvointiyhteiskunnalle kuin vaikka joku sähkönjakeluverkosto tai vedenjakelu. Tästä seuraa, että me tulemme erilaisten suositusten ja sääntöjen seurauksena suhtautumaan näihin ekosysteemeihin ja siihen, että tehdään jotain sille ympäristölle samanlaisella kunnioituksella kuin me suhtaudumme vaikka ydinvoimalan ylläpitoon ja valvontaan. Tämä on kaksiteräinen miekka, koska me ollaan totuttu siihen, että Suomessa on paljon vihreää luonta, ihanaa kävellä siellä miten mielin määrin. Koska se kääntöpuoli tässä, että voi olla vain tietyt alueet, joissa voi kävellä mielin määrin, ja sitten ne tietyt alueet, jotka ovat sitä kriittistä infrastruktuuria, vaikka ovatkin luontokokonaisuuksia, ja siellä ei olla miten tahansa.
nämä suuret muutokset salakavalasti tapahtuvatkin meidän sisällä. Kyllä. Meidän toiminnassa. Ja mä mielestä tämä on sen koronan käyttäytymismuutos, se, että miten tuolla saa kulkea ja mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä, niin tämmöiset rupeaa hiipimään meidän arkielämäämme. Ja ne liittyy ympäristöön. Suurkiitos keskustelijoille. Aikamme on täynnä. Kiitos keskustelun seuraajille. Ensi viikolla Tiedekulma Livessä pohditaan Jari Hanskan johdolla, miten pystyisimme pyristelemään irti kulutuskeskeisestä kulttuurista. Ja onko koronasta jotain apua siinäkin, eli tavallaan jatketaan keskustelua tästä. Tiedekulma Live siis suorana jälleen ensi keskiviikkona kello 16 YouTubessa ja podcastina torstaina. Moi moi!